Moi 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 moi. Ja joo, tässä samana päivänä nyt tehdään kolmas video. Niin, kolmas video itse asiassa, joo. Paitsi että mä oon tehnyt vaikka kuinka paljon videoita tänään. Miten niin? Oon tehnyt. Ai Finn-pelaajille. Vaa. Yhdelle toiselle. Nyt sä et sitä ikinä tiedä. Mikä guitarte? Mikä tunko? No joo ihan. No en oo tehnyt. No niin, no kuitenkin joo, eikä nyt sitten tässä näin nyt rakennetaan tämä Nether-talote, tai tämä, mikä nyt onkaan, sulkee ruma. Netherrack-talo. Hai, vasipa nähdä. Haita. No niin, hainkin. Oli mielessäkin. Tuo näyttää rumalta. Häh? Tuo näytti rumalta, kun tuossa oli puu heti vieressä, niin mä vedin sen pois siitä. No, vähän. Oh yeah. Vitsi, ei ole paljon mitään. Tässä on justiinsa sopivasti ikkunoitakin ja... Tee ovi, joka. Ei oo puuta. No, hanki sitä. No jaa, minä voin tehdä ovi. Minulla on puuta. Mä teen crafting table. Pikaiseppä nyt sellainen nopeeta tässä näin. Ja tästä talossa siis ei ollut mitään järkeä. Ei ollutkaan. Se on vaan hieno talo, joka rakennettiin turhaan. Niin. Ai. Kyllä me ollaan tuhlareita. Älä muuta hypis. Elikkä... No vois tän ehkä yhden pankin tehdä ainakin. Yksi iso pankki. Pystymätön. Justiinsa riitti yksi päivä. Mä hakkaan nää puut tästä eestä, niin on hienot maisemat. Joo. No niin, nyt se on valmis. Mitä sä itse tykät? Se on kuule hieno. Ainakin hienompi mitä sulla. Ei mulla se oo. Pännäs täältä. Mitä? Ei mitään. Höpisen omia. Oota nyt vähän. Älä vittu. Mitä sä mekkissä saat? Woo! Yeah. Oh yeah. Ja tossa on puuta. Eikä jo, videolla ei oo siis aihetta. Ei mitään. Ai vittu. Mut mulla on ainakin yksi idea tähän videoon. No, Mentäisikö nukkumaan? mulla ei oo idea. Elikkä ei mennä. Mulla on idea, mä menen tunne. Ei kun on, mulla on yksi idea. No. Käy vaan kerää viljat. Nee! Mä käyn. Käy mata sugarkanet. Vai Ei sugarcane. vitsi. Lagaa. Ja kuten tiedätte katsojat, hän ei ole jaksanut ajata. Ei kun ajaa konetta vai mitä nyt onkaan. Joo, ja niinku meillä on joku maanviljelyskone tuolla. Mitä vittu? No ja ihan älkää välittää kun katsojat. Mulla on vähän pukaa. Ai vitsi. Unohdin ajaa tietokoneen sit joten. Ei. Okei. No niin nyt tässä näin nyt tulin sitten takas. Vitsi, pitää jaksaa. Mun tukettää. Mä sanoin sillä, että mä ajan tän tietokoneen, mutta en ollut sittenkään ajanutkaan jotain. Tässä se tulos sitten tuli. Olipa kannattavaa toi kaktusfarmi, kun ei kaktuksella tee mitään. Ne ei sillä teekään vähän mitään, mutta on se ainakin hieno. Sen mä voin ainakin sanoa. Se on hieno näköinen. Hei vitsi! No niin. Leipää taloon. Tee sä leipää, kun mä teen täällä isona meidän sugarcane formio. Ja 9 leipää. Se saat puolet.
Niin miten sä ne puolet tajut jakaa? Sulle enemmän ja mulle vähemmän. Tietenkin, koska mulla oli 2 leipää jo ennestään. Joo, mullakin. Ainakin 3. Siinä tapauksessa... Siinä on sun 4 leipä. Otappa siitä niin. Mulle ei näy. No ei. Ei aina. Missä sä oot? Mihin sä heitit ne? Onko sä nyt vettee hommehti? Etä heittänyt. No ei tehdä. Missä Kato vaikka, kuinka ne sulla pitäisi olla? Ei oo. Joo. Mulla on vaan ei kun on mulla 6. No ne, pitäis oikein valehtella siellä. Yritin huijata sinulta leipää. Ei, mä ois kumminkaan antaa, vaikka sulla on vaikka kuinka vähän sitä. Ei. Hei, mun ääni kuuluu taas. No, mä laitan... No niin, hyvä. Entä nytte? En kuule. No hyvä. Meidän ikioma maailma on poltettu. Oi vitsi! No ihan sama. Huikki. Ei saa kyllä. Luigi! Mario! No niin, okei, mitä nyt tehdään siis? Yritä arvata. En tiedä. No niin justiinsa. Tehdäänkö tästä vaan normiserpupäivä? No ei, koska eihän me täällä pelata siis. No, lopetetaan tämä video. Ei vielä. Joo. Näyttää kun mä rakennan tätä hienoa sugarcane farmia. Se on joku Hitlerin merkki. Missä? Näyttää. Lopukomikin. No joo, annetaan tätä videon nimeksi, että parannellaan tätä meidän paikkaa. Joo, ja parantele sitä sitten. Ja koska kun mä täällä hakkaan näitä puita täällä näin, että on vähän enemmän tilaa. Hyvä. Täällä on täällä oli paljon näitä puita ja... Vähän meillä on iso tää sukarkane farmi. No se ihan. No ihan. No näkisipä, mulla on kerran restautu jotenkin Minecraft. Niin, mulla oli hirvittävän pitkä. Ei jaksa edes kävellä toiselle puolelle. Joo, ja mä taisin ehkä kertoa viime videossa, mutta kumminkin yksi syy, minkä takia mä en oikein jaksaisi tehdä aina videoita Minecraftista, niin on se, että mä en jaksa. Mä oon melkein pikkuhiljaa rupennut kyllästymään jo tähän Minecraftiin. Miksi? Mieti vähän. Koska sulla ei oo elämää. Häh? Niin, hevosistako? Joo, just niistä. No niin joo. Niin, Muistaaks se silloin? meidän... Kyllä se Sitä paitsi siitä puhutaan niin paljon meidän koulussa. Ne mä nyt tiiä. Ai, no ei sinne enää niin paljon, mutta kumminkin. Ei sitä jaksa. Tuu katso meidän sugarcane farmia. Unohdan tuikin. Ei kun ihan oikeesti, tuu katso kuinka valtava. Wow! Näitkö se? Joo, Missä sä oot? täällä ylhäällä. Ja tuu. Ja sit se jatkuu vielä ton farmin takana. Osta terroria. Miks? Siksi päästään tekemään siitäkin vähän videoita 2. Ne mä haluaa. Joo. Paljon se maksaa? No, Steamista maksaa nyt 5 euroa. 5 euroa. Niin, pyöristettynä. No en osta. Osta, mä ainakin ostan. Kyllä nyt sulla äiti jos ostaa tai isä. Ja mä nyt mitään Steamia rupee tunkemaan tähän. Oi, se ei vie paljon tilaa. Ei No se. mitä väliä, mulla on niin surkea kone. No, ei sun tarvitse sitten Steamia hommata, mutta... No hei, yhdellä tyypillä on vielä huonompi, niin sillä on kumminkin Steam. Niin kuka? En kerro hänen nimensä tässä ja nyt. Kyllä sä kerrot sen tässä ja nyt. Ei, mä en halua paljastaa sen henkilöllisyyksistä. Mä tiedän sen. No, Ne mä saa kertoa, kun sä et halua paljastaa sen. millä kirjaimella se alkaa? Ei oo se. Ei vissi. Ei oo. Ei. Se on justiinsa se kaveri. Jee. Joo, justiinsa se. Kato nyt vähän, mä oon hyvä. Kuuliko te katsojat, että mä oon vähän niinku hyvä. Mä tiedän, kato kaiken mitä toi ajattelee. Ai. Ei tiedä mitään. Tietääkö se omaa nimeä? Mikä sun nimi on? Sun nimi. Joo. Just niin. Tiedätkö mihin mä lähden?
Menen katso sun kaivostas, minkä sä kaivoit tästä meidän talon vierestä. Jaa, mulla on niin paljon puuta, että vois antaa jollekin köyhälle pummille niitä. En meikään. Mikä nyt? Miksi? Siellä oli pimeetä. Tietenkin. Mua pelottaa. Joo, hyvä. Don't tell me what's wrong. Tiedätkö mitä tehdään? No. Onks sulla... Oota, mä katon yhden jutun. Ennen kuin me voidaan tehdä siis. Joo. Joo. Ja... Juu. TNT. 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 Mä menen räjäyttää. No, mene vaan. Yes! Kuulitteko te katsojat? Minä sain luvan! Jee! Mutta se oli kuitenkin läppä. Jaha, mä menen kauas niin sä et näe kun mä No räjäytän. ei, räjätä vaan. Joo, haluuko joku katsoo sen? No varmaan kaikki huutat. Joo. No mä tulisinko katsomaan? No kannattaa. No missä sä oot? Mä menin tästä meidän Netherrack-talon vierestä. Täällä näin. Oota, mä hakkaan vielä yhden puun. Portaalin takana. Joo. Tuolla. Ja oma ääni kaikuu taas niin hyvin. Niin munkin. Joo. Joo. Joo, kaikuu se. Aha, ootapas nyt. Nyt tulee mettäpalo samalla. Ei! Mun rakas mettä! Me lähellä. Ei! Hyvä ne sammuu. Hei, haluatko tietää? Mulla on tosi paljon puuta. Niin mullakin, jos sä annat mulle. Wow, tässä riittää kyllä vähän puita. Anna mulle. En anna. No joo, saat ne kyllä, mutta mä vien osia tonne uunitaloon. Kuulitko? Joo. Kun meillä on sitä puuta kertaa niin paljon ja sitä paitsi meillä on niin iso mettä tuolla noin, että... Kato kun meillä on tommonen iso mettä, niin että... Tuo peitetään tuosta. Mennäs tulla kotipalo. Oh my god! Sytytin vahingossa seinään tulee. Voi vitsit. Niin, mutta mä sammutin sen. Nyt... joo, noniin. Ei kun... No vielä nämä. Siinä niin vaan. Näin. Siellä on sitten polttopuita. Kyllä keksitään vielä. Tämä video oli vaan pelkkää tällaista hienosäätelyä. Elikkä annetaan tämän videon nimeksi Säätöä. Ei, kun parannetaan. Hei. Parantelua. Toni, kato mua. Joo, video loppuu tähän. Moikka. Ei vielä, ota mä syön. No, moikka. Moikka. Elikkä, moi katsoja! Moikka, Seko.